Virsi 480, eli muista Jeesus minua. Tässä virressä on upea sävelmä, tämä on Bachin sävelmä vuodelta 1736. Ja tämä on tullut virsikirjaan vuonna 1986, eli tämä on aika uusi virsi, sillä uudelleen ollut käyttöön, otettu uudelleen käyttöön, vaikkakin tämä on tosiaan sanat tehty jo 1936 vuonna. Miksi tämä virsi on mulle mieluinen? Tämä on rukousta ja tämä on minun elämän varrella ollut monessa eri tilanteessa tosi merkittävä. Meillä jokaisella on elämässä erilaisia kriisivaiheita. Tietysti sitä iloa on eniten, mutta kriisivaiheita on myös meidän elämässä monia. Varmaan minun elämän suurimpia kriisivaiheita on ollut se, kun minun tyttö sai aivokasvaimen. Ja siinä vaiheessa, kun tämä kasvain todettiin, niin meillä oli vanhimman pojan häät. Ja oli aika vaikea asennoitua niihin häihin, kun ei tietty yhtään, minkälainen kasvain siltä löytyy ja mitä sille tapahtuu, tälle tytölle. Se viikko, kun sitten saattelin tytön sinne sairaalaan ja olin sitten sairauslomalla sen viikon ja kotona aloitin remppaa, remppasin, maalailin seiniä ja tämä laulu ja virsi pyöri minun mielessä siinä maalatessani. Tämä virsi lohdutti minua. Ja sitten muissakin elämänvaiheissa, kun on ollut vaikeita, niin tämä virsi on ollut minulla mielessä. Ja siksi istun tässä piano ääressä, koska tykkään soittaa pianoa. Ja piano on myös ollut se, missä mä oon saanut sitten purkaa sitä pahaa oloa. Ja se on auttanut myös tämän virren myötä. Pauli lainasi omassa lempivirsi haastattelussaan niin tätä jäljet hiekalla, tätä runoa. Eli tässä mies näkee unen ja siellä näkyy jäljet rannan hiekalla. Niin, ja siinä vaiheessa, kun tällä miehellä on ollut vaikeinta, niin siellä oli vain yhdet jäljet ja hän sitä ihmetteli. Eli siinä vaiheessa Jumala sanoi, että hän kantoi sinua selässä. Niin tämä runo on ollut kans itselle. Mulla oli pitkään se työhuoneen seinällä se runo. Se on ollut mulle tosi merkittävä. Nämä jotenkin minusta kytkeytyy hyvin yhteen, tämä runo ja sitten tämä virsi. Eli tässä virressä viimeisessä säkeistössä, että jääthän Jeesus luokseni, muu ei riitä turvakseni. Lempeällä kädellä tuskan polten lievitä. Anna valo matkalleni. Huomispäivää tunne en. Sinä hoidat myöskin sen. Jääthän Jeesus luokseni. Hyvinkin turvallinen lopetus tässä virressä ja lohdullinen. Ja auttaa jotenkin ajattelemaan, että Jumala pitää minusta jokaisena päivänä huolen. Jeesus kulje kanssani.
Wow.